kaikki merkittävät juonnothan alkaa aina sanalla no niin. Teillä ei ilmeisesti ole mitään muuta tekemistä kuin olla täällä kohtaamassa. Hyvä nähdä sentään, miten paljon tällainen porukkaa. Ja rupeaa jännittämään. Tässä on semmoinen tilanne nyt sitten, sanottakoon heti alkuun, että kun meitä on näin paljon täällä, niin melkein kun jossakin kirkkokonsertissa oltaisiin, niin pitää olla niin kuin hissukseen, että silloin kun laulua kuuluu, niin kannattaa yrittää kuunnella sitä. Mä ymmärrän, että piano voi olla vaikeasti kuultavissa sinne, mutta yritetään sitten. Pianisti yrittää soittaa sitten kovempaa, että ei siinä mitään. Mutta joka tapauksessa oikein hyvää iltaa teille kaikille ja hyvät naiset ja herrat ja sukulaiset ja naapurit ja tutut ja tuntemattomat ja kaikki muutkin kategoriat, ketä täällä paikalla nyt sitten sattuu olemaan. Jaas, Loppikin on tullut paikalle. No niin, terve vaan, joku on tuossa tänne päin. Joo, tervetuloa vaan tänne Hankasalmen viihdekuoron kevätkonserttiin. Ja me ollaan Tero ja Jarmo, kaksi salskeaa. Miestä, jotka ei osannut sanoa ei silloin kun kysyttiin, että haluatteko juontaa kevätkonsertin. Tämä konsertti on vähän niin kuin kuoroharjoitukset. Alkaa silleen kevyesti ja kiihtyy loppua kohti. Ja sitten jossain vaiheessa joku unohtaa sanat ja sävelen. Sen nähdään sitten. Mutta ei huolta. Me juontajat ollaan valmiita pelastamaan tämä tilanne. Tai ainakin hämmentämään sitä entisestään. Kyllä. Että onko teillä nyt sitten niin sanotusti hyvä tunnelma ja no ei meilläkään ole, mutta kyllä se tästä helpottaa pikkuhiljaa eikö niin, että anna mennä Puppe. aloitimme tämän konsertin
kappaleella RAKAS, joka on yksi hiljattain edesmenneen Tapani Kansan tunnetuimmista hiteistä. Se julkaistiin alun perin vuonna 1976 ja nousi nopeasti suosituksi suomalaiseksi iskelmäksi. Ja vaikka kappale ei menestynytkään syksyn sävelkilpailussa, siitä tuli loppuvuoden suurin suomalainen iskelmähitti. Chrisse Johansson sanotti tämän kappaleen alun perin lauluun Kylähäät. Mutta myöhemmin Jukka Kuoppamäki sävelsi siihen uuden melodian ja näin syntyi RAKAS. Kappale sisällytettiin myös Tapani Kansan vuoden 1977 albumille, Mistä rakkaus alkoi, ja myi platinaa ja on yksi hänen uransa kaupallisista huipentumista. Kylähäthän, muistaako joku Kylähät-kappaleen? Sehän alkaa hyvin samalla tavalla kuin tämä RAKAS, mutta siinä lauletaan, että la la lai la la lai la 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 la. Tässä lauletaan la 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 la. Ja sillä tavalla. Seuraavaksi siirrytään aikamatkalle 50-luvun lavatanssien kultakauteen kappaleella Keinu kanssa. Alun perin meksikolainen kappale sai suomenkieliset sanat Ulla Sandqvistilta ja Olavi Virta levytti sen vuonna 1954. Olavi Virta, joka tunnetaan usein suomalaisen tangon kuninkaana, teki tästä kappaleesta yhden uransa ikimuistoisimmista levytyksistä. Hänen tulkintansa toi kansainvälisen sävelmän suomalaisten sydämiin, ja Keinu kanssani on siitä lähtien ollut tanssilavojen ja radiokanavien suosikki. Kappaleen rytmikäs bolero-sävy ja viettelevä melodia kutsuvat kuulijan mukaan keinumaan, ainakin ajatuksen tasolla. Meidän vuorossamme tämä kappale on aiheuttanut pientä jalkojen vipatusta ja telineidänkin kaatumista, mutta se kuuluu asiaan. Ja vaikka emme ehkä olleet yhtä sulaava liikkeeseen kuin 1950-luvun parkettien partaveitset, toivottavasti onnistumme välittämään tämän kappaleen viehätyksen teille kaikille. Ei välttämään, vaan välittämään. Joo, voitte nauttia tästä tanssista, koska voitte keinua siellä mukana, jos siltä tuntuu. Sitten on vielä toinenkin kappale, nimittäin. Joo, siis eli tää rytmikkään boleron jälkeen kuulemme kappaleen On kesäyö, jonka esittivät Topi Sorsakoski ja Agents vuonna 1988. Kappale julkaistiin heidän 3. albumillaan Pop. Joka ei nyt tunne Sorsakosken Agentsia, niin hehän nousivat 80-luvulla valtaisaan suosioon tyylillään, jossa rautalanka ja beat-musiikki yhdistettiin iskelmän perinteeseen. Yhtyeen keulakuva ja musiikillinen johtaja oli soolokitaristi Esa Pulliainen. Keinu kanssaan oli muuten Topi Sorsakosken debyyttilevyllä Hurmio. Ja On kesäyö on tunnelmainen kappale, joka vie kuulijan keskelle suomalaista kesäyötä täysin kuin loisteeseen ja niity usvaan. Se on kuin äänimaisema niille hetkille, kun sydän on täynnä kaipuuta ja toivoa. Kyllä on hyvin sanottu. Vaikka ei me ollakaan mikään Topi Sorsakoski, niin toivottavasti voitte nauttia siitäkin kappaleesta. Niin kuin mainikin pirontaa.
Vielä pysy nuottitelineet pystyssä. Kyllä meidän Jarmo täytyy varmaan vähän tiivistää näitä juontoja. Ei voida täällä koko iltaa tätä porukkaa pitää. No, yritetään vaan seuraavaksi. Siis ei voida pitää porukkaa täällä koko iltaa, vaan tiivistää juontoja. Niinhän se oli. Kyllä. Joo. Seuraavaksi Danin tutuksi tekemä Kesäkatu. En nyt ihan tarkoittanut varsinaisesti. Mutta kyllä oli nasakasti esitelty kappale. Eikö ollutkin, joo. Kesäkadun jälkeen sukelletaan suomalaisen rakastamaan klassikkoon Paratiisi. Tämä Rauli Päding Somerjoen vuonna 1974 levyttämä kappale on yksi suomalaisen iskelmämusiikin kulmakivistä. Paratiisi on kappale, joka herättää tunteita ja muistoja. Se on laulu kaipuusta, rakkaudesta ja unelmien paratiisista, paikasta, jossa kaikki on hyvin. Ja vaikka ei päästäskään paratiisiin, toivomme, että tämä esitys vie teidät lähemmäksi sitä. Paratiisin jälkeen kuulemme kappaleen Hengaillaan. Sen esitti alun perin Kirka vuonna 1984. Tämä hyvän tuulinen kappale on ollut suomalaisten suosikki jo vuosikymmenten ajan. Ja Hengaillaan on laulu ystävyydestä, yhdessäolosta ja rentoutumisesta. Se muistuttaa meitä siitä, että joskus on vaan hyvä olla ja nauttia hetkestä. Ja vaikka emme ehkä hengaile, niin toivomme, että tämä esitys vie teidät lähemmäksi sitä. Saa teidät hymyilemään ja ehkä jopa hyräilemään mukana. Yes.
On elämä laina. On biisi, jonka esitti
alun perin Eeri vuonna 2011. Tämä kappale julkaistiin hänen soloalbumillaan Hunningolla. Ja on Elämä laina, on kappale, joka muistuttaa meitä elämän hauraudesta ja siitä, kuinka tärkeää on elää hetkessä. Se on laulu, joka koskettaa syvältä ja saa pohtimaan elämän merkitystä. Ja vaikka emme olisikaan Hunningolla, toivomme, että voimme välittää Eerin kappaleen tunteita esityksellä. Mutta ennen sitä kuulemme kappaleen Elämän nälkä, jonka esitti alun perin Pave Maijanen vuonna 1987. Sävellys, sanotus ja sovitus Maija Paavosen. Tämä energinen kappale on ollut monien suomalaisten voimabiisi. Elämän nälkä on laulu elämänhalusta, unelmista ja siitä, että haluamme kokea kaiken, mitä elämä tarjoaa. Se on kappale, joka saa sydämen sykkimään ja jalat liikkeelle. Pyydänkin tuolta passorivistä Tapio Peuran liikuttamaan jalkojaan ja laulamaan tähän kappaleeseen solo-osuuden. Ja vaikka emme olekaan Pave Maijanen, toivomme, että tämä esitys tuo teille samanlaista energiaa ja elämän eloa. Ole hyvä, Tapio. Tää niitä aamuja on, kun en tiedä, kannataisko nousta vai jäädä. Vetää peitto yli pään ja hautautua alle kivisen kuoren. Aamuessa sydän yksin lyö, eikä pääse läpi surujen vuoren. Pelko pimeyttä pitkin liikkuu, tuntuu niin kuin päivä ei tulisikaan. Ja silloin kun en käy saavutuuden, jokin täyttää tämän tien kuoreen. Se mut viimeinkin herättää. Elämän nälkä
elämänlaina. Asti mukava matkalle mennä. Näin kuinka korjaa ikkunaan. Olet kaunein alla muun. Pienen hetken vielä vaikka sua rakastaisin enemmän, laulaisin pois kaiken ikävän. Jos pidät kiinni kovempaa, voin sulle kaiken omistaa. Piirtäisin sydämiä eteiseen, löytäisin lompakon hävinneen. Sä silti multa katoat ja joskus maahan hajoat. Kun kuitenkin aina on elämänlaina. Kun kuitenkin aina on elämänlaina. Vaikka sua rakastaisin enemmän, laulaisin pois kaiken ikävän. Jos pidät kiinni kovempaa, voin sulle kaiken omistaa. Piirtäisin sydämiä eteiseen, löytäisin lompakon hävinneen. Sä silti multa katoat ja joskus maahan hajoat. Kun kuitenkin aina on elämänlaina. Kun kuitenkin aina on elämänlaina. Kun kuitenkin aina on elämänlaina. Semmosta. Nyt pidämme pienen tauon. Nimittäin on aika jalotella ja nauttia virvokkeita. Ehkäpä vaihtaa muutama sana tuttujen kanssa. Jos ei tuttuja löydy, niin voi etsiä joku tuntemattoman ja hänelle ruveta sitten juttelemaan. Ja väliajan jälkeen on luvassa tietenkin lisää musiikkia, joka vei meidät tunteiden vuoristoradalle aurinkoista sävelistä aina syvällisiin pohdintoihin. Pysykääpä kuulolla, sillä väliajan jälkeen lavalle astuu Krista Saarikoski. Hän esittää ymmärtääkseni 3 kappaletta. Tämän konsertin toinen puoliaika nimittäin on omistettu naismuusikoille. Osin tulevan äitienpäivän vuoksi ja osin sen takia, että kuorossa on tuntuvasti enemmän naisia kuin miehiä. Mutta nyt kahville, ja kahvita tarjoulut on Elinan eväiltä ja maksuksi kelpaa käteinen ja väliaika kestää noin 25 minuuttia. Ja muuta kuin bon appetit.